Just tuntuu, että tässä on nyt niin paljon pelaamista, että en ehkä sitä PlayStation 2 otakaan. Siis tää on nyt se hassu juttu tässä pelissä. Jipidi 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 jipidi. Ehkä mä otan vaan tälle lehmeen. Noita apujalta. En mä kyllä muista näppäimistä mitään. Tuonne jo. Ai niin, mutta tässä ei saa nyt niitä apujoukkoja. Ai, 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 ai. Minä tällä valtailla hoidan. Minä vaikka minä tähän. Junan. Minä suunnan tähän. Ja sitten mennään tällä tänne suuntaan. Jaas. Tästä tämä tuohon. Sitten tää tänne tuohon. Se sai ekstra joukko, jota nyt tuohon. Taas tää tähän. Helkutti tuo hyvä. Näköjään mä vähän muista, miten sä pelaat. Se tiputti nuo kaikki. Hetkinen. Nyt mennään tästä. Se on paha, kun mä oon tossa kuin yksi tyyppi. Koitetaan tää saada pois tästä. Saadaan tuo pohjoisosa haltuun.
se ratsu ja kaksi. Ja mulla on kolme ratsua. Tiukka homma. Sain. Kolmella ratsulla pitäisi ottaa aika monta joukkoa. Siellä on nyt kivärijoukkoa sit tulossa tohon vastaan. Nyt on vähän huonot joukot. Tää se tuohon. Sataas lisäjoukkoja vähän. Se peräytyy. Tuo meni yhteen ton kanssa. Siinähän oli vissiin raatoja ne joukot osittain. Pitäisikö tekee tällä taktikkoa? Otan tuonne. Tän sitten vaikka tähän. Tää on tiukka vatsi. Saan lisäjoukon. Tuon voisi ottaa tuohon. Nyt sit voi tulla tappio. Koitetaan tekee mahdollisimman paljon vaurioita noille. Hävisin, mutta sain hävitettyä tuot joukkoja aika kovasti. Rankalla kädellä. Se saa lisää joukkoja. Tää on tiukka homma. Mennään tuohon. Yhdistetään näitä. Pitäis päästä tuonne vasempaan laitaan todennäköisesti. Aha, linnakkeen vallotus. Me ehtii nyt. Voi piivili. Saapas hauska tässä alhaalla menee. Ja mä saan lisäjoukkoja.
Mihin tänne nyt suoraan? Voidaan sitten olta nuo joukot, kun ne menee tuolle pohjoiseen. Mä saan lisäjoukon. Otan tuon vaikka tuohon. Jos se menee tuolla tuonne alas ja tuolla toisella tuonne pohjoiseen. Pirketti, nyt nää piirittää minua. Mitä jos mä yhdistän? Tehdään tälleen, yhdistetään. Nyt mä hävisin tän varmaan. Säästettyä jotain, mutta vähän huono oli kyllä. Ei, sieltä tulee toinen ja toinen kimpussa jo etelä vaikea. Ei, jommi. Ai, sieltä tulee vielä lisää. Sain, jes. Mut siellä on yksi joukko vielä ja se saattaa olla vähän vahva. Saanko me lisää ukkoja? Saan. Eiku tuo sai, ei pirkule. Mennäs nyt tähän. Lisäjoukot. Tää tuo tuohon. Sehän on hirveä taistelu. Nyt on kyllä, alta vastaaja ihan selkeästi. Tää tuohon. Vasen laita pitäisi saada. Nyt se kyllä tulee tonne väkisin. Ei jumia. Saa lisää noita joukkoja. Olen hävinnyt. Villake. Elää räjähä. Koira. Mä en tiedä pääseks mä täältä. Miks mä? Tää lehtiä. Sillä loppuu ukot. Sillä loppuu ukot. Sain sen sinne. Silleen, että mä menen tohon, niin mä saan noita
lisää noita alueita haltuun. Ja siellä hyökätään. No nyt se saakin kiinni. Oi voi. Joskus kauan sitten, kun tätä tuli pelattua kasettiversiona, niin tämä oli hieman haastavaa. Kyllä sitä, jollei niin kuin nyt aloitin tämän, niin oli ehkä vähän vaikeampi pelata, mutta tietyllä mapeilla pääsi ehkä paremmin etenemään. Tossakin jos taktikoi hyvin, niin saattaa olla, että pärjää vähän paremmin. Siinä tykki-ikäisiä. No nyt sit tuolla laidassa tuon ottanut tuo yhden tärkeän vaikas itselleen. Tästä tänne. Taas. Mä sano enempää. Oi pihvi. Oliko se nyt sit? Ei, mulla on vielä yksi joukko. Mut tuolla on kolme ja nyt se sit pääsee hamua ja nyt sit hyökätään. Apua. Kaksi heppaa.
Sitten ei jäänyt paljon paskaa tai mutta mä oon nyt tuolla etelässä kuitenkin. Jos sä syvenkin joukon, niin sit pystyis puolustautumaan ja jatkamaan, että sotaan. Jos ei tule, niin sit on kyllä vaikea homma. Ei helkutti. Ja meillä tää vaunu otetaan haltuun. Jes! Eka kerta, kun saan tuon haltuun. Saan lisäjoukot kipeästi tai kaivatut lisäjoukot. Tai se tuonne. Tuo kyllä vielä tuohon käy kiinni. Tuo minne ei perääntyy. Mä otan tän haltuun. Mä menin sit tuohon vaikka. Saanko mä? Ei mä saannu! Tää nyt jatkuu ja jatkuu. Tästä ei tuu nyt yhtään loppua. Jonkun verran, mutta ei nyt ihan hirveästi.
Ja mulla on puukot. Juu mitä, koira pelastaa. Pommit, jes. Aika loppuu. Nyt on kyllä tiukka. Riittiks tuo mun hidastus? Ei se kyllä riittänyt, se ehti. Ai ai ai, ehkä mä hätiköisin vähän noissa tietyissä kohdissa. Huppeli tuli kyllä tosta juomisesta kyllä nyt. Ja sen linnakkeeseen menee. Ah, me tipuin vahingossa tänne. Otetaan se uudelleen tuonne alas. Nyt se on juuri hyvä. Siinä meni, mutta ehtiikö se vielä? Ei jumat, se ehtii. Se ehtiikin vissi, joo. Kyllä oli lähellä taas, joo, oi pehe. Täällä on mitään jäljellä. Tänne. Se on tullut yhden kerran haltuun myös. Ei, linnoitus. Hommia tulee lisää. Helkutti, mä pääsin ylös tosta. Oh, mitä helkutti, mä pääsin. Työn sen alas. Mulla on kuin kaksi jäljellä. Viimeinen ukko. Ei pystynyt. Miten tuo on niin vaikeaksi? Se on niin nippanappaja. Pitäis vaan saada riittävän jumiin tuo toinen. Tää saattaa kyllä maksaa tän pelin nyt kyllä oikeesti. Saattaa maksaa tän pelin. Passailu aika paljon näitä paikkoja nyt. Ei mulla ole hyvät joukot, niin pelkään nyt häviä noin. Voi. Mikäs vielä tästä pääsee? Ei paljon mihinkään. Mennään nyt tohon, vaikka ei se ehkä kannata. Pommi tulee. Se
nuo pois. Yes. Kaksi sotilasta, kaksi hevosta jäi siihen joukkoihin. Ei hiiskutti. Mä oon kyllä yksin tuolla kyllä onneksi. Mutta sen varastaa kyydin. Miten mä hyppäsin? Yes. Kaapattiin kuljetus. Voi. Otetaan tosta. Yhdistetään nämä. Ja tää napataan tuohon. Hinnoitus. Miten mä nyt taas menin tuohon? Ei jumaliste. Nyt tätä ei kyllä saisi hävitä. Siellä on yksi ukko. Me taidaan selvitä tästä. Taidaan selvitä. Osaan nää hypyt vaan tehdä tästä hyvin. Yes. On kyllä tiukka matsi ollut kyllä tämä. Menisikö tää nyt sit jopa läpi, jos osaa vaan tän pelata? Ei se saa lisää joukkoja. Mä menin nyt tonne varmuuden vuoksi, että mä saan nää säilymään. Tuolta niin me saadaan ehkä lisää joukko taas jälleen. Innotus pitäis saada haltuun vaan. Juoksen vaan siellä minä en. Sinua tarvii. Ai virkitti. Sain sen pois. Nyt se säästä kyllä noita ukkoja. Toivottavasti pääsi kiusaa minua riittävän pahasti. Mm-hmm.
hyvältä. Oho, tipahin. Apua. Jes, pääsin. Taistelu jatkuu. Meneekö tämä peli läpi? Tällä pitkällä kaavalla. Siellä kyllä saa joukkoa jatkuvasti. No, mutta minä en nyt ole jo itse saanut vähän aikaa ollenkaan. Olen passannut. Nyt on pakko ottaa tähän. Taistelu vaan jatkuvasti. Ei! Pirraana. Tuhlas sit yhden nyt mä saadaan selvittää tän homman. Sen maaliin. Ja jaikkaa kyllä. Tässä on tästä juoksesta kiittää, niin sä oot nyt melkein. Ahaa. Tähän sille, että mennään tonne ja yritetään nyt sit saada tähän ratkaisuun. Mä saan lisää ukon. Otan se tuohon. Aha, se meni sen linnutukseen. Tää pitäis nyt pystyy puolustautua. Saisko sen jumiin? Ei, mä saan jumiin. Saa vähän hidastettua, mutta ei riittävästi. Nyt pitäisi katsoa tää loppu selkeästi. Hidastaa nyt riittävästi. Tänne. Mä missasin sen. Ei vielä kun tehtiinkö se, ei se räjähtele. Ei vitsi, se ehtii vissiin. Joo, se ehtii. Ehtii. Voi. Tän tuohon kovaa taistelua. Pitkästä aikaa. Idillä. Nyt me tehdään silleen, että me hyökätään tuonne linnoitukseen. Koitetaan saada tää hautuu. Mä hävisin. Voi, ei kun en hävinnyt. En oo vielä hävinnyt.
pitäisi tuo yksi sotilas saada pois. Ei, se ampui suoraan sen. Niin, mutta siinä joukossa ei kuin yksi sotilas nyt on, niin se kyllä yhdistää. Oho, mitä siellä olikin vielä yksi? Lisäjoukkoja, esimerkiksi pystyn painamaan nuo loput matalaksi. Pirkutti, se saa lisää joukkoja. Nyt se pitää mennä tuohon. Pitää mennä tuohon. Yritetään nyt painaa, vaikka nyt on vähän epätoivoista yritystä. Mä en tiedä koskaan se on. Nyt mä saan sen lisäjoukon. Otetaan se tuohon. Se hyökätään. Mitä taistelut jatkuu? Ei, beveli. Sain sen, jes. Joku tuolla on vielä jotain. Sain sen pois. Miten muuta? On 2-2. Ja taas hyökätään. Ei helpotti. Nyt pitäis musertaa tuo joukko ihan huonoksi. Jes. Olen tuhonnut sen melkein kokonaan. Nyt on kunnon sotilaat vissiin jäljellä. Onko siinä muuta yksi ratsu? Sotilaat on kyllä paha, en mä tiedä, mistä ne ottaa. Ei helpotti. Ratsu ja sotilas jäi vielä. Ja mulla on 2 ratsua. Tästä mennään. Nyt se pitäisi kyllä saada tää haltuun. Sain. Siellä on tykit taas paskana. Ei, siellä on lisää. Ei, hilkutti, täällä on lisää näitä. No niin, nyt mä kuolin sit. Mut sehän on kuin 3 ratsua vissiin ollenkaan. Onpa keskeltä läpi vaan. Keskeltä vaan läpi. Keskeltä läpi tuohon. Tästä tää on kimppu. Päässää tonne alakertaan. Tuolta ei toivon mukaan tuo saa mitään yllätyksiä. Se oli selvä. Se oli kaksinkertainen joukko. Ja täällä on jotkut hemmetin lisä ratsu tällä. No, se telotettiin siihen. Nyt sit pitäis vissiin tuo yks ottaa kokonaan pois. Yhdistän joukot ja hyökkään. Saakeli, me
se saa lisäjoukkoja pirkki. Täs tuo tuohon. Tää tänne. Kyllä se tänne. Se voi olla, että se yrittää tuohon linnutukseen vielä. Vai se pakenee joo. Koitan tän saada. Kädet ylös. Saatiin lisäukkoja, hyvä homma. Laitan sen ihan sen tuohon. Sitten tällä hyökätään tänne. Ja sitten tuolla toisaalta on toi. Siis mulla on lisäjoukko vielä varmistamassa. Homman. Ammutaan tää yksi ipana täältä. Yksi meni. Nirhaukset siinä. Ja tähän. Tällä voisi nyt yrittää tätä ratkaista tätä hommaa. En tiedä, onko tässä paljon väkeä tuossa joukossa. Se oli vissiin voitto. Voitto. Winner. Peli läpi. Jykyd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